Moi, elikkä mä oon Elle ja tässä on mun paras kaveri Matilda. Ja me aletaan tekemään tänne YouTubeen kaikkia videoita. Ja tosiaan kun mulla on parhaat kavereita, niin tulee tosi paljon näitä haasteita. Elikkä paras kaveri haasteita ja kaikki haasteita. Siis ihan vaikka mitä. Tekin voitte laittaa tonne kommentteihin kaikkia haasteita. Sitten me varmaan tehdään meidän hajuvesisuosikeista video. Eli esitellään meidän kaikki nämä hajutuotteet ja muut. Hajutuotteet. Hajus. Elle, nouse ylös. Sori, mulla on tosi huono pokka. Joo, Elle alkaa nauraa joka asiasta. Niin. No siis toivottavasti sä tykkäät meidän videoista. Ja mulla on siis tosi huono pokka, mutta Hajutuotteet.